tomorrow they will be. But wait. 87 kilometriä jäljellä. Näin. Tulee olemaan tuskainen matka tällä tiellä. Siinä on, kun ne uutta tietä valmistaa tuossa vieressä, niin vanhaa ei enää huolleta. Niin siitä tulee tällainen perunapelto sen jälkeen. Tässä pitäisi sitten vaunulla mennä ja toivotaan, että koukun korjaus oli tarpeeksi tukeva, ettei notkahda. Sitä sittenkin jännittää, kun pitää yrittää pysyä paikoilla. 87 kilometriä still. Yritettiin this shit road for 87 kilometers. Oh my god.